Muutto on suoritettu, mutta kuten kuvasta näkyy, niin remppaa vielä vähän kesken, mutta tehdään siitä huolimatta yksi jakso. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee markkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Tässä on tosiaan studio vähän sillain vaiheessa vielä, että täällä on ilmastointikanavat vähän humisee turhan kovaa ja toiset sähköpöydästä ei oikein vissiin niin kuin saatu toimia, että nyt joudutaan pitää pöytiä vähän matalammalla ja verhojahan ei löydy, että ääni saattaa hieman kaikua, mutta pyritään nyt niin kuin olosuhteisiin nähden, niin tekee mahdollisimman hyvin kumminkin myös teknisesti tämä jakso, mutta se nyt ei varsinaisesti siihen asiaan vaikuta, mitä täällä tänään puhutaan. Et eilen ainakin, tai yön aikana, kun se nyt tuli, mutta geopoliittiset riskit vähän niin kuin eskaloitu tuossa eilisen aikana, niin onko nyt tällä hetkellä markkinoilla oikeastaan mitään niin kuin positiivista nostettavaa? Jos lähdetään posin kautta liikenteeseen, niin meillähän saatiin nyt kolmas kvartaali pakettiin, siirrytään viimeiseen kvartaaliin tältä vuodelta. Tähän mennessä jenkkimarkkina on tuottanut yli 20%. Ne on tosi harvinaisia ne vuodet itse asiassa historiassa, kun ollaan saatu näin vahvoja tuottoja ensimmäisen 9 kuukauden aikana. Ja se ehkä niin kuin positiiviselta kannalta nyt. Lähdetään tuonne graafien puolelle katsomaan, että mitä negatiivista tuolla on nyt tapahtunut. Eli SP500 päiväkynttilät ja pitkästä aikaa nyt sitten ton vahvan pompun jälkeen saatiin vähän isompaa punaista kynttilää ilmeisesti nyt siitä syystä, että Iran lähetti sitten raketteja Israelin puolelle. Ei nyt kumminkaan sen isompaa romahdusta ainakaan saatu aikaiseksi tämän eilisen eskaloitumisen jälkeen. Joo, tosiaan huomiona ihan mielenkiintoinen se, että eilen oli taas kuukauden ensimmäinen kaupankäyntipäivä ja saatiin isompaa punaista kynttilää. Samoin kävi myös viime kuussa ensimmäinen kaupankäyntipäivä, isompaa punaista kynttilää. Samoin kävi myös elokuussa, eli isompaa punaista kynttilää. Tämä tuntuu olevan tämmöinen trendi, että kuukauden alkuun saadaan pientä myyntipainetta. Mutta tosiaankin, jos miettii että mitä tuolla maailmalla tapahtuu, geopoliittiset riskit listattiin viime jaksossa yhtenä 5 pointista, mitkä oli riskejä tälle loppuvuodelle ensi vuodelle, niin nähtiin selkeätä kärjistymistä tilanteen suhteen. Siinä mielessä huomionarvosta, että tämä oli selkeästi vakavampi isku Iranin suunnalta kuin se aikaisempi, mikä me nähtiin niillä lennokeilla, mitä oli helpompi ampua alas. Et jos katsoo, että mitä markkina teki suhteessa siihen kevään kärhämöintiin, niin suhteessa kuitenkin aika pieni lasku nähtiin eilen. Toki joissain indekseissä oltiin pahimmillaan 2% laskussa, SP laski pikkasen vähemmän, ja jos peilataan sitten tuonne niin kevään tilanteeseen, niin silloinhan oltiin täällä huhtikuun puolella, kun nähtiin tämä ensimmäistä eskalaatiota nimenomaan Iranin ja Israelin välillä. Eli tuo tultiin alas kuitenkin, se muistaakseni noin 8%. Nytten tämän vahvan pompun jälkeen, joka tässä ollaan nähty, joka taitaa olla itsessään kanssa 8% ylöspäin, niin tämä on aika mitätön oikeastaan tämä liike alaspäin. Et siinä mielessä se oli aika pieni liike, että tämä voisi olla niin kuin täysin normaali päivä ja normaali korjausliike näin ison ja vahvan nousun jälkeen, että se ei selkeästi ollut niin isoa paniikkia kuitenkaan markkinoilla, kun ehkä voisi ajatella, mitä oli taas niin kuin tunnelmasta aistittavissa ehkä eilisenä aikana. Ja varmaan nyt taitaa olla se, että tämä koston kierre tulee kuitenkin jatkumaan tässä, eli siinä mielessä, kun analysoidaan niin kuin graafeja, niin nyt tämä on pikkasen niin kuin sen hallussa, että mitä tuolla maailmalla tapahtuu ja minkälaisia otsikoita tullaan kirjoittamaan tässä seuraavien päivien ja viikkojen aikana. Mutta että riippuen vähän siitä taas, että minkälaista vastausta tuolta Israelin puolelta tulee, se tulee olemaan varmaan aika tiukka se vastaus. Siellä on puhetta siitä, että isketäänkö Iranin ydinohjelmaan, energiainfrastruktuuriin, mihin tullaankaan iskemään, kuinka laajamittainen se on, ja sitten, että lähteekö Iran kostamaan sitä taas sitten uudestaan, niin on se kysymysmerkki tässä. Mutta niin ehkä niin positiivisen kannalta voi ajatella, että tuo eilinen ehkä niin kuin pienenä yllätyksenä tullut noinkin vahva
reaktio Iranin suunnalta ei aiheuttanut tätä suurempaa myyntipainetta, niin vaikka toi niin kuin koston kierre jonkun verran jatkuisikin ja voidaan saada niin kuin vielä myyntipainetta tässä niin kuin seuraavien viikkojen aikana, niin kuitenkin ehkä se positiivinen, mitä voi lukea, on, että niin kuin markkina ei tostakaan taipunut tätä enempää. Eli se, mitä viime aikoina todettiin, että vaikka data on ollut vähän heikkoa ja ollaan saatu niin kuin heikkoja uutisia muutenkin maailmalta ja riskejä on ilmassa, niin markkina painelee tuolla suurin piirtein ATH-lukemissa joka tapauksessa. Nasse ei kuitenkaan ihan niin vahva ollut, mitä tämä SP500, että se ei vieläkään ole kivunut sinne ATH:n tuntumaan, että se on jäänyt vielä vähän takamatkalle noista kaikkien aikojen huipuista, niin näetkö tässä nyt vaan tätä niin kuin rotaatiota, mikä on meneillään, vai mistä syystä nyt sitten Nasse on vaan tällainen niin kuin vähän jäänyt jälkeen tästä kaverista SP500? No tosiaankin nuo isoimmat yhtiöt ei ole ollut nyt vahvimmasta päästä tämän viimeisten viikkojen aikana, kun nähtiin tuolta elokuun pohjalta nousua ylöspäin. Et toki niin kuin siellä taustalla oli niin kuin paljon vahvempaa nousua siellä vuoden alkupuoliskolla, että se on ihan luonnollistakin, että pientä rotaatio tapahtuu, että nämä on ollut suurin piirtein niin kuin yhtä vahvoja niin kuin tuolta elokuun pohjalta lähtien, jos miettii sitä. Mutta niin täällä Nasdaqin puolella kuin tuolla Russellin puolella, niin periaatteessa tämä syysheikkous jatkuu edelleenkin, ja sitä voi nyt olla odotettavissa tähän niin kuin vaaleihin asti, mutta näin voi sanoa, että mitä pidemmälle mennään ja mitä lähemmäksi vuoden loppua mennään, niin sitä todennäköisempää sitten on taas niin kuin se, että markkina käyttäytyy positiivisemmin. Ja kuitenkin niin kuin aika lähellä tämän vuoden huippuja näissä indekseissä ollaan, ja teknisesti tällä hetkellä ihan ok näköisen. Toki nyt tässä nähdään niin kuin pari laskupäivää ja lähdetään laskemaan taas nopeampien liukuvien keskiarvojen alapuolelle. Se tekninen kuva muuttuu aika nopeasti vähän heikommaksi. Mutta kuitenkin tässä on enää noin 4 viikkoa jenkkivaaleihinkin. Eli periaatteessa ikään kuin sen jälkeen tämän tilanteen pitäisi viimeistään alkaa helpottamaan sen suhteen, että nämä epävarmuudet alkaa pikkuhiljaa pyyhkiytymään pois, mitä markkina ehkä tässä on stressannut, ja se vuoden loppu on sitä kaikista vahvinta aikaa noin niin kuin kausivaihtelun näkökulmasta. Et siinä mielessä pakko suhtautua enemmän positiivisesti tähän markkinaan kuitenkin tällä hetkellä kuin negatiivisesti. Toki nyt jos saadaan niin kuin tosi paljon heikkoja talousuutisia, tällä viikolla saadaan työllisyystilastoja taas jenkeistä, jos ne on heikot, niin taas se pessimismi voi ottaa alaa tuolla markkinalla kyllä, etenkin tässä niin kuin seuraavien viikkojen aikana. Et niin kuin varmaan turvallista sanoa, että ei varmaan mitään hirveätä ilotulitusta ylöspäin tulla näkemään tässä ihan seuraavien viikkojen aikana, mutta niin kuin semmoinen härkämäinen niin kuin perusmoodi tuolla tuntuu markkinalla olevan. Jos katsotaan vielä muutamaa yksittäistä osaketta, Nvidia ehkä niin kuin tämän vuoden niin kuin vetotähtenä, keulakuvana ollut tälle markkinalle, niin tämä on aika mielenkiintoinen tämä tekninen kuvio, täällä edelleenkin tämä laskeva trendilinja, mikä ollaan piirretty tuonne graafeille, niin tuntuu pitävän tämä osaketta alhaalla. Että tässä oli vielä yksi päivä viime viikolla, kun meinattiin karata täältä laskevalta trendilinjalta, mutta sitten päätettiin tähän suurin piirtein trendilinjan kohdalle ja seuraavien päivien aikana, että palattiin takaisin. Että aina jos niin kuin näitä trendilinjoikin piirtelee, niin se timeframe on kanssa tärkeä, että millä niitä tarkastelee. Koska jos me hypätään sille isommalle timeframeille, joka tiedetään, että on ikään kuin se tärkeämpi vielä, niin taas niin kuin viikkograafilla me ei suljettu koskaan sen päälle, vaan sinne jäi oikeastaan pelkästään häntä, joka taas kertoi siitä, että siellä oli niin kuin sitä myyntipainetta jonkun verran. Mutta tässä Nvidiastakin hyvin näkyy, että tämä kolmio, minkä mä oon tähän piirtänyt, se kapenee kovaa vauhtia ja ennemmin tai myöhemmin tästä varmuudella breikataan joko ylöspäin tai alaspäin, ja se on vielä niin kuin, jää nähtäväksi, että kumpaan suuntaan breikataan, mutta pitäisin todennäköisempänä sitä niin kuin loppuvuoden vahvuutta ajatellen, että tästä mentäisiin ylöspäin. Toinen mielenkiintoinen, ja mikä on ollut tosi vahva nyt, on ollut Tesla. Eli täällä, jos niin kuin mennään tähän pitkään timeframeen, niin tämä 3 vuotta kestänyt laskutrendi käytännössä, niin ollaan nyt rikottu. Et tässähän päästiin niin kuin päivägraafeilla kanssa tuossa heinäkuun aikana sen yläpuolelle, mutta mikä on taas hauskinta, kun mennään tänne isommille timeframeille ja otetaan nyt kuukausigraafi, niin kuukausigraafilla taas päätettiin siihen trendilinjalle, eli siellä oli niin kuin myyntipainetta vielä tuossa vaiheessa. Se johti siihen, että saatiin vielä yksi iso korjausliike alaspäin. Prosenteissahan nämä aika hurjia liikkeitä, mitä ollaan nähty tuolla, että 270 180, ja nyt taas takaisin tuolta 260, että tässä puhutaan niin kuin 40% liikkeistä näinkin isossa yhtiössä ja näinkin lyhyessä ajassa. Mutta nyt periaatteessa Tesla on breikannut kaikilla timeframeilla tämän 3 vuoden laskutrendin, ja siten niin kun, tässä on niin kun aika hyvä positiivinen momentumi käynnissä.
Teslalta tänään, kun kuvaillaan keskiviikkona poikkeuksellisesti, niin saadaan toimituslukuja tuosta viime kvartaalilta. Niiden odotetaan olevan aika hyviä. Ja ensi viikon torstaina on sitten jännä päivä Tesla-sijoittajien suhteen, kun on tuo robotaksi-eventti tuolla taitaa Los Angelesissa Warner Brosin studioilla järjestetään se. Eli se on mielenkiintoista nähdä, että minkälaisia lupauksia tuosta tulevaisuuden autonomista ajamista annetaan siellä, ja silloin varmasti jonkun verran vaikutusta myös tuohon osakekurssiin. Mutta periaatteessa tämä näyttää teknisesti aika hyvältä. Toki kun tässä ollaan vaikka kuukausigraafilla, niin se tarkoittaa sitä, että tässä voidaan nähdä kuukausien mittaisia liikkeitä sivuttaen. Se tarkoittaa sitä, että vaikka ollaan breikattu nyt joku taso, että se varmasti tarkoittaa sitä, että tämä lähtee taivaaseen suoraan. Että tämä voi hyvinkin korjata vielä lähemmäksi 200 ja sitten lähtee myöhemmin useiden kuukausien jälkeen. Mutta tämä ainakin avaa sen oven sille, että tämä pitkän aikavälin laskutrendi on nyt heikentynyt, ja etenkin siinä vaiheessa, kun päästään näiden viime vuosien huippujen päälle, sanotaan yli 280, niin tämä tekninen kuva vielä entisestään paranee tuosta. Että sitten tehdään vahvasti jo korkeampia pohjia ja korkeampia huippuja tuolla markkinoilla. Sä tuossa introssa mainitsitkin jo siitä, että on ollut aika vahva vuosi, ja se on aika poikkeuksellista ollut, että ollaan saatu näinkin vahvoja alkuvuosia, että täytyy itse asiassa mennä tuonne vuoteen 97, ennen kuin saadaan tämmöinen yli 20 pinnan nousu 3 ekan kvartaalin aikana, mutta sitten taas tässä toisessa sarakkeessa tulee sitten se toinen ikävä statsi, mikä on, että jos on ollut näin vahva vuosi, niin yleensä ollut semiheikkoja nämä lokakuut, että onko tämä heikko syyskuu onkin nyt sitten, jos on näin vahva vuosi, niin se onkin sitten heikko lokakuu, että sitten onko meillä nyt sitten tässä kuussa mahdollisesti saatavissa punainen kuukausi vihdoin viime? No tilastot viittaa siihen, että näin vahvan aloituksen jälkeen tämä lokakuu olisi semmoinen hengenvetokuukausi, ja sitten taas se loppuvuosi erittäin vahvaa. Eli niin kuin näkyy, niin toi keskimääräinen ja mediaanituotto näin vahvojen alkuvuosien jälkeen on selkeästi miinuksen puolella, 2,5% mediaanina, mutta sitten taas koko neloskvartaalin tuotto on yli 4% plussalla, mikä tarkoittaa sitä, että sieltä miinuksen puolelta noustaan kuitenkin vahvasti sitten 2 viimeisen kuukauden aikana. Eli se periaatteessa taas tukee sitä, mitä äsken puhuttiin siitä, että kuitenkin se loppuvuosi todennäköisesti voisi olla tilastojen valossa ainakin vielä vahva. No onko sulla tähän päälle heittää vielä statseja nimenomaan vaalivuodesta, koska yleensähän vaaliaikaan on aika paljon volatiliteettia ja mahdollisesti jopa heikkoa pörssimenestystä, koska ei oikein tiedetä, että kuka sieltä päätyy presidentiksi ja mitä pörssi ylipäätään sitä tykkää. Joo, tuossa näkyy tosiaankin punaisella toi tämän vuoden tämänhetkinen kehitys, ja sivuhuomiona tämä on itse asiassa kaikista vahvin vaalivuosistartti, mitä ollaan ikinä nähty. No, miten nuo vaalivuodet on yleensä kehittynyt sitten, niin kuin tuossa näkyy viimeiset 5 vaalivuotta, 10, ja sitten noi kaikki mitä löytyy, niin periaatteessa nimenomaan tuossa syyskuussa nähdään korjausta, mutta toi lokakuun ensimmäistä pari viikkoa on ehkä se kaikista heikoin jakso historiallisesti ollut. Sitten oikeastaan kohti noita vaaleja viimeisen viikon aikana tai 2 viimeisen viikon aikana nähdään jo nousevia kursseja historiallisesti ja keskimäärin. Eli huomio siitä, että tämä lokakuu voi olla tälle kausivaihtelun näkökulmastakin aika heikko, niin pitää kyllä kutinsa. No tähän jos heittää nyt soppaan mukaan vielä sitten tämän geopoliittisen hässäkä, mikä on päällä, niin sehän totta kai varmasti omalta osaltaan vaikuttaa ainakin tässä lyhyellä aikavälillä, että hyvin saattaa myös vaikuttaa näihin lokakuun tuottoihin. Ja nimenomaan, kun puhutaan geopoliittisista konflikteista, niin ne nimenomaan aiheuttaa sitä heiluntaa lyhyellä aikavälillä. Ja niin kuin näkyy tästä näitä erilaisia tapahtumia historiassa, niin sanotaan ne on mediaanina, nämä vaikuttaa osakemarkkinoihin alle 2 viikon ajan. Ja ne on yleensä äärimmäisen hyviä ostopaikkoja. Eli jos miettii sitä, että kun nähdään jotain tämmöisiä ikäviä tapahtumia, niin ne yleensä vaikuttaa tuolla markkinoilla siihen riskinottohalukkuuteen, osakeindeksit laskee, mutta loppupeleissä ne ei kuitenkaan vaikuta ehkä siihen talouteen tai Applen, Amazonin, Teslan ja muiden oikeisiin tuottoihin, että sit jos nämä osakkeet laskee tämmöisten kriisien seurauksena, niin ne on historiallisesti ollut itse äärimmäisen hyviä ostopaikkoja. Et yleensä jos miettii, että minkä takia osakemarkkinat laskee, niin ne saattaa laskea ikään kuin hyvien syiden takia, kun taloudessa menee huonosti. Yritykset saadaan tosi heikkoa dataa, tulokset laskee.
Mutta sitten kun saadaan tämmöisiä niin kuin ikään kuin ulkopuolisia shokkeja, jotka pelästyttää sijoittajia, mutta loppupeleissä ei vaikutakaan niin paljon siihen talouteen tai niiden yrityksien tuloksentekokykyyn, niin itse asiassa nämä geopoliittiset konfliktit on niin kuin parhaita ostopaikkoja yleensä. Ja ne on yleensä aika lyhyitä, niiden vaikutukset, ja niin kuin näkyy tuosta datasta kanssa, niin ne yleensä aika nopeasti, ne dipit kurotaan umpeen. Eli sielläkin, jos mennään tuonne mediaanitasolle, niin sielläkin puhutaan sitten lähinnä kuukauden tasosta. Eli alle 2 viikossa dropataan ja kuukaudessa kurotaan se droppi kiinni, eli ne on siinä mielessä ollut historiassa aina hyviä ostopaikkoja. Mutta sitten kurkataan, mitä muualla maailmassa tapahtuu. Eli nyt sitten kun Lähi-idässä, kun nokitellaan koko ajan ohjuksilla puolelta toiselle, että kummalla isommat ja paremmat ohjukset, niin mitä nyt sitten Jenkeissä tapahtuu tällä hetkellä? No Jenkeissä nokittelee satamatyöläiset ja ovat menneet lakkoon pirut. Ja se vaikuttaa sitten taas niin tuohon jenkkitalouteen sitä kautta, että on laskettu, että on niin miljardiluokan vaikutus per päivä. Eli tosiaankin siellä on kiinni sekä itäpuolelta noin satamat, että tuolta Meksikolahden puolelta. Eli todella merkittävät ja isot lakot. Siellä satamatyöläiset, jotka ilmeisesti tienaa jopa yli $100,000 vuodessa, niin vaativat palkankorotuksia, jotka taisi olla useamman vuoden periodilla yli 30%. Eli pitäisi saada vähän lisää palkkaa tavaran kuljettamista ja siirtämisestä. Ja tästä varmaan tulee taas talousmediat olemaan täynnä juttuja, eli isoja vaikutuksia näihin tiettyihin yksittäisiin yhtiöihin, joiden tavarat ei kulje, laivat jää satamaan, rekat ei kulje, inflaatio nousee, kaikki on huonosti. Mutta mikä lakko pohjimmiltaan on? Se on hyvin väliaikainen tilanne. Ja nyt tietysti ei tiedetä, että kuinka kauan tämä tulee kestämään, ennen kuin nämä osapuolet pääsee yhteisymmärrykseen ja jatkamaan hommia. Mutta tämäkin on niin kuin periaatteessa semmoinen, kun miettii, että mitä osakekurssit kuvaa, se kuvaa niiden yrityksien kaikkia tulevaisuuden kassavirtoja ja näin edespäin. Se, että satamatyöläiset on lakossa päiviä, maksimissaan varmaan viikkoja, niin se ei loppupeleissä vaikuta niiden osakkeiden arvoon juuri millään tavalla. Eli tämäkin on semmoista niin kuin lyhyen aikavälin kohinaa, josta voidaan kirjoittaa isoja punaisia otsikoita tuolla talousmediassa, mutta loppupeleissä tämä ei kuitenkaan niin kuin hirveästi vaikuta siihen kokonaisuutena näiden yrityksien tulokseen ja voitollisuuteen pitkällä aikavälillä juuri mitenkään. Eli oikeastaan tämäkin vähän pidempään jatkuessaan tai jonkunlaista laskua aiheuttaessaan, etenkin tietyssä sektorissa ja tietyissä osakkeissa, avaa ennemminkin vaan uusia ostopaikkoja niihin. Sitten jos jatketaan matkaa maailman ympäri, niin mitäs Kiinassa tällä hetkellä tapahtuu? Siellä ainakin pörssit on noussut aika kova. Kyllä, eli viime viikolla saatiin melkein päivittäin ilmoituksia uusista elvytyspaketeista, eli se tiedetään, ja se oli myös yksi näistä meidän pointeista siellä viime viikon jaksossa siellä negatiivisella puolella, että Kiina näyttää niin kuin tosi heikolta, mutta periaatteessa siihen taas vastauksena niin Kiinan johto ei niin kuin jää aikailemaan, vaan reagoi kyllä niin kuin siihen heikkouteen, eli sieltä saatiin ilmoituksia siitä, että tuetaan kiinteistömarkkinaa, tuetaan pankkeja, madalletaan korkoja ja mitä vielä. Lähdetään ostamaan osakkeita. Eli käytännössä se Kiinan heikkous, mikä periaatteessa toi Kiinan 10-vuotinen valtionvelkakirja koron lasku kuvaa, niin talouskasvu on aika heikkoa Kiinassa tällä hetkellä. Sitten taas niin kuin osittain totta kai tuo velkakirjan koron lasku kuvaa sitä, että siellä stimuloidaan taloutta ja lasketaan korkoja, eli sitä kauttakin se 10-vuotisen korko voi laskea, mutta se heikkous, kun se on jatkunut tarpeeksi pitkään, ja sitten taas mennään tuonne osakemarkkinan puolelle, niin tämmöiset vahvat elvytyspaketit voi aiheuttaa niin kuin hyvinkin positiivisia reaktioita tuolla osakemarkkinalla, niin kuin nyt ollaan nähty. Ja Kiinassa osakkeet käytännössä vähän yli viikon aikana on noussut 30%. Ja yhtäkkiä Kiinasta onkin tullut parhaiten performoinut markkina tänä vuonna. Eli siellä ollaan myös vuoden alusta lähtien nyt noustu enemmän kuin Jenkeissä, mikä on aika mielenkiintoinen huomio, kun mietitään, että miten ikään kuin heikko se Kiina on ollut pitkän aikaa. Ja tässäkin nähdään dataa tuolta vuoden 2021 alusta, milloin tehtiin se huippu. Ja tämä on ollut pitkässä laskumarkkinassa. Eli ne arvostukset kanssa oli painettu aika
siellä, kun miettii sitä, että loppupeleissä, jos katsotaan näitä isompia yhtiöitä, Alibabaa ja muita, niin siellä kuitenkin liikevaihdot on kasvanut koko ton ajan, ja jopa se tuloksentekokyky, vaikka se on hieman marginaalit heikentynyt, niin tulokset on kasvanut myös osittain, eli siellä on tullut arvostukset tosi paljon alas, ja nyt kun saatiin tämmöinen niin kuin triggeri tuolta Kiinan hallinnon puolelta, niin osakkeet on suoraan sanottuna raketoinut, ja itse asiassa ne on tämän kuvan ottamisen jälkeen jatkanut raketointia, eli tänäänkin toi Hongkongin Hang Seng näytti olevan 8% nousussa, eli siellä tosiaankin varmasti on jo niin kuin semmoista teknistäkin liikettä, eli siellä on ollut shorttajia, jotka tässä viimeisen viikon vähän päälle aikana on jäänyt niin kuin jyrän alle ja joutunut sulkemaan niitä shorttipositioitaan kanssa, että osittain se ei välttämättä ole enää pelkästään fundamenttien muutosta, vaan se osittain on niin kuin tämmöistä teknistäkin liikettä tuolla osittain. Mutta siinä mielessä, että vähän kahteen suuntaan toi Kiina, eli niin kuin siellä on mennyt tosi heikosti, mutta nyt lähteekö menemään paremmin sen takia, että lähdetään niin vahvasti elvyttämään. Ja se elvyttäminen yleensä tarkoittaa kanssa niin kuin likviditeettiä globaalilla tasolla. Eli siinä mielessä se on niin kuin positiivinen asia ehkä niin globaalista näkökulmasta, että se Kiinan likviditeettiruiskeet yleensä on tietyllä viiveellä alkanut näkymään myös sitten niin kuin Euroopan ja Jenkkienkin taloudessa, niin tämä ehkä kokonaisuutena kuitenkin niin kuin muovaa sitä globaalia ympäristöä vähän suotuisampaan suuntaan, kun mietitään sitä, että mihin mennään nyt tästä eteenpäin. Et jos niin kuin toi Kiinan heikkous alkaisi pikkuhiljaa hellittämään, tai ainakaan siellä ei mennä enää niin kuin huonompaan suuntaan. Ympäri maailmanhan nyt vähän niin kuin elvytetään joka puolella. Kiina ehkä äkäisemmin tällä hetkellä, että ollaan otettu järeät aseet käyttöön, mutta senhän mahdollistaa oikeastaan se, että inflaatio on tullut sillain maltilliselle tasolle, jotta näitä toimia voidaan hyvillä mielin tehdä. Ilmeisesti ihan hyvää dataa myös inflaatiopuolelta tullut viime aikoina. Kyllä, perjantaina saatiin Jenkeistä PCE-inflaatio, eli se inflaatioluku, mistä Fed puhuu inflaationa. Ja tosiaankin se laski tasolle 2,23, eli ollaan aika lähellä sitä 2% tasoa. Nähdään, että selkeästi tipahdettiin tuolta heinäkuun tasolta alaspäin taas. Siellä oli vahva vertailukausi, niin kuin ollaan puhuttu, että niitä tiputellaan nyt pois sieltä. Meillä on vielä yksi vahva vertailukausi syyskuulta. Eli kun syyskuun inflaatioluvut saadaan lokakuussa, niin Cleveland Fedin tämmöisen ennustavan PCE-inflaatiomallin mukaan tiputaan 2,01%. Eli käytännössä ollaan tasan siellä 2% inflaatiotavoitteessa, ja siihen päästäisiin nyt jo näin nopeasti tämän vuoden aikana. No sitten siellä loppuvuodesta on vähän niin kuin vaikeampia vertailukausia edessä, eli se voi hetkellisesti pikkasen pompata sieltä taas niin kuin prosentin 10 tai 2 tuossa loppuvuoden aikana ylöspäin, riippuen siitä, että minkälaisia inflaatiolukuja tuossa loppuvuodesta sitten tulee. Mutta käytännössä niin kuin päästään jo sinne 2% tasolle tuossa PC-inflaatiossa tässä niin kuin tämän kuun aikana tulevassa raportissa. Ja samaa hyvää dataa inflaatiosta tuli myös euroalueelta, tai oikeastaan euroalueessa alkoi näyttää siltä, että niin kuin hinnat laskee pikkasen liian kovaa. Eli mun mielestä Espanjassa, Ranskassa, Saksassa hinnat laski selkeästi viime kuusta, no, niin kuin kuukausitasolla, ja koko euroalueen inflaatio ensimmäistä kertaa laski nyt alle 2%. Eli eilen tulleiden lukujen perusteella niin päädyttiin 1,8% vuosi-inflaatioon. Eli ollaan alle EKPn tason, ja niin kuin tässä voitaisiin sanoa, että EKP näyttää tässä reagoineen liian hitaasti siinä mielessä, että miettii, että missä korko on tällä hetkellä, missä inflaatio on tällä hetkellä, niin se korko on täysin liian korkealla tasolla suhteessa siihen, että miten heikosti Euroopan taloudessa menee, ja inflaatio oli nähtävissä jo kuukausia sitten, että se tulee vähän niin kuin itsestään laskemaan, kun ne vahvat vertailukaudet tippuu pois sieltä, niin se tulee laskemaan tänne alle 2%. Eli aikaisemmin olisi voinut tehdä enemmän, jotta Eurooppa ei olisi niin huonossa tilanteessa kuin se tällä hetkellä on. Mutta ainakin nyt on niin kuin jo mustaa valkoisella siitä, että ollaan alle 2%, eli EKP:llä pitäisi olla täysin vapaat kädet nyt sitten niin kuin alkaa niin kuin siirtämään elvyttävämpää suuntaan rahapolitiikkaa, tai ainakin vähemmän kiristävään suuntaan. No jos tarkastellaan vaikka Saksaa, kun se nyt on vissiin Euroopassa se suurin pörssi, niin kun se on kumminkin tällä hetkellä aika lailla ATH:ssa, eikö vaan, niin onko siellä pinnan alla siis jotain, minkä takia näihin tämmöisiin elvytys- tai vähemmän kiristäviin toimenpiteisiin täytyisi ryhtyä, jotta mikään ei nyt sitten rasada täysin paskaksi jossain, koska ei ainakaan niin kuin pörssikurssien perusteella näy, että siellä menisi mitenkään hirveän huonosti. Joo, tosiaan jos niin kuin katsoo sitä talousdataa, mitä Saksasta ollaan saatu, niin ei uskoisi, että DAX kutittelisi ATH-lukemia. Mutta täytyy muistaa, että Saksassa on Euroopan suurimpia yhtiöitä,
ne on globaaleja yhtiöitä, ne toimii globaalilla markkinoilla, eli se ei välttämättä Saksan pörssikään kuvaa täysin sitä Saksan markkinaa tai edes Euroopan markkinaa ja niin kuin se talouskuvaa siellä. Ja sekin on niin kuin kahtiajakoinen sen suhteen, että teollisuus on ollut pitkään täysin köysissä koko Euroopassa, jopa Jenkeissä, myös Kiinassa, eli ostopäällikköluvut, jotka kuvaa sitä ikään kuin hyvin, niin on ollut alle 50, mikä kuvaa supistuvaa kehitystä siellä teollisuuden puolella. Ja tämä on niin kuin aika hälyttävän näköinen oikeastaan tämä Saksan teollisuuden ostopäällikköindeksi, joka on tosiaan ollut nyt 27 kuukautta putkeen alle 50. Ja nyt nähdään, että nämä viimeisimmät luvut on lähtenyt taas niin kuin tähän väärään suuntaan ja alaspäin trendaamaan, eli menee ikään kuin entistä huonommin taas. Tämä hetken aikaa näytti tuossa vuoden 2024 alussa, ja nyt lähdetään niin kuin palautumaan sieltä, mutta se palautuminen ei koskaan niin kuin mennyt tänne ikään kuin nollatasolle, eli tuohon 50 asti, vaan taas mennään niin kuin väärään suuntaan. Ja tämä on niin kuin tietty hälytyskello siitä, että lähteekö tämä niin kuin globaalistikin nyt vielä niin kuin uuteen dippiin tästä, vai niin kuin, mikä tämä kehitys tulee olemaan tässä jatkossa. Mutta tosiaankin niin kuin näkyy tässä ikään kuin se, että miten pitkään eri periodeilla ollaan näissä taantumissakin niin kuin nähty näitä alle 50 ostopäällikköindeksin lukemia, niin edes niin kuin syvissä taantumissa ei olla näin pitkään oltu tuolla alle 50, kun nyt ollaan oltu. Et toki tuo teollisuuden osuus on pienentynyt huomattavasti, että kuinka paljon se tuo ikään kuin talouskasvuun. Ja Jenkeissä lukema taitaa olla enemmänkin niin kuin 10-20% nämä teollisuuden puolelta loput palveluista. Euroopassa vähän samaan suuntaan, mutta teollisuus varmaan näyttelee pikkasen isompaa roolia kuitenkin. Mutta palveluissakin niin ollaan nähty semmoisia niin kuin 50 tasolla olevia lukuja taas palvelu tuolla ostopäällikköindekseissä, eli ei sekään niin kuin vahvaa ole. Ja niin kuin yhdistettynä ollaan alle 50, mikä tarkoittaa sitä, että semmoiset niin kuin taantuma-tyyppiset olosuhteet vallitsee etenkin Euroopassa ja etenkin Saksassa, joka näyttää aika sairaalta tällä hetkellä. Et osittain se Saksan teollisuus, joka on aika autoalapainotteinen, tuntuu siltä, että siellä ollaan menossa ennemminkin niin kuin vielä ehkä vähän huonompaan suuntaan tässä tulevina kuukausina. Nyt ollaan nähty tulosvaroituksien suma oikeastaan tuolta saksalaisesta autoteollisuudesta. Volkswagen on antanut 3 kuukauden sisään 2 tulosvaroitusta, Mersu antoi tulosvaroituksen. Sieltä antoi tulosvaroituksen myöskin BMW. Ja sitten myös Stellantis antoi Euroopasta tulosvaroituksen. Eli siellä menee aika heikosti tällä hetkellä ja menee ehkä niin kuin vähän huonompaan suuntaan vielä tosiaankin. Mutta vaikka pinnan alta näyttää heikolta, niin pörssit on kuitenkin vahvat. Ennakoiko pörssit tällä hetkellä sitä tulevaa kehitystä, eli oltaisiin niin kuin lähellä kuitenkin pohjia. Että se niin kuin tietenkin, että ollaan oltu näin pitkään täällä supistuvalla puolella, ja nyt niin kuin lähtee korotkin selkeästi laskuun, niin alkaako se pikkuhiljaa stimuloimaan kuitenkin sitä taloutta. Että niin kuin tässä vaiheessa, tai yleensä silloin, kun niin kuin osakemarkkinoilla menee huonosti, on ne vaiheet, kun tämä lähtee niin kuin menemään heikosti, ja ollaan oltu pari kuukautta vaikka siellä 50 alla, niin ne on niin kuin niitä heikkoja hetkiä, mutta taas mitä pidempään siellä ollaan oltu, se on kertonut ihan siitä, että sitä lähempänä luultavasti ollaan sen ikään kuin teollisuustaantuman loppua. Että se on niin kuin se, mitä mä mietin tässä, kun ollaan oltu jo niin pitkään, että voiko tämä vielä mennä niin kuin paljon heikommaksi ja paljon pidemmäksi tässä, vai ollaanko ennemminkin siellä lopussa, että tästä lähtee pikkuhiljaa se elpyminen. Mutta jos nyt päätetään tämä maailmanympärysmatka kumminkin Jenkkilään, mikä tällä hetkellä ainakin on se talousveturi maailmassa, niin miten tämä kaikki nyt sitten vaikuttaa niihin yritysten tuloksiin, mitkä kumminkin loppupeleissä on se, joka sitä pörssiä vetää ylös tai alas? Ottaen huomioon sen, että kuinka paljon ikään kuin kaikkea negatiivisuuttakin on ympärillä, niin jos katsoo tulosennusteita, että mitä odotetaan vaikka tälle kuluvalle neloskvartaalille, niin Jenkeissä odotetaan, että yritysten tulokset nousee 15% viime vuoden neloskvartaalista. Et toki siellä on niin kuin aika matala vertailukausi, mitä vertaillaan, mutta niin kuin näkyy, niin kuitenkin yrityksien tulokset nousee kaikki aikojen ennätystasolle taas tässäkin kvartaalissa. Että tämä nyt alkava kolmoskvartaalin tuloskausi, niin siellä odotetaan aika pientä tulosparannusta tuonne viime vuoteen verrattuna. Se taitaa olla noin 3% tasoa, mutta tuo viime vuoden heikko neloskvartaali, niin sieltä niin kuin nähdään niin kuin odotuksia mukaisesti ainakin isompi hyppy sitten taas niin kuin loppuvuoden aikana. Et siinä mielessä, jos miettii sitä, että jos tämä tulee lähellekään toteutumaan tämmöisenä, jos on vaikka yli 10% tuloskasvuna tämä neloskvartaali, niin aika vaikea nähdä, että osakemarkkinat hirveästi laskisi, kun tulokset kasvaa näin kovaa tahtia. Ja tämä sama tahti oikeastaan jatkuu vielä, kun mennään ensi vuoteen ja katsotaan tuo tulosennus, että vuodelle 2025 15% ensi vuodelle.
että jos nämä tulee toteutumaan, niin paljon todennäköisempää on se, että osakemarkkinat jatkaa noususuunnassa huolimatta siitä, että nähdään heikkoutta taloudessa, geopoliittisia konflikteja ja kaikkea siltä väliltä. Mutta sitten jos puristetaan jakson anti taas yhteen slaidiin, niin onko tämä markkinanäkemyslaidi nyt saanut minkä näköisiä päivityksiä maailmalla vellovien uusien tilanteiden myötä? No ei oikeastaan ole saanut. Et meillä oli semmoinen sopiva sillisalaatti kaikkea. Siellä oli niin kuin vähän positiivista, vähän negatiivista, osittain myös niin negatiivista, että siitä tulee kohta positiivista, koska niin kuin enemmän lähdetään nousuun noin negatiivista luvuista tai kun saadaan elvytystä globaalisti, likviditeetti kasvaa tai muuta. Et ehkä tärkeämpänä se, että meillä on nämä karhu- ja härkätasot siellä 5 tonnissa, me ei olla lähelläkään siellä tällä hetkellä. Eli periaatteessa kun ollaan aika lähellä ATHta, niin osakemarkkinakin kertoo sen, että se ei näe superisoja huolia tällä hetkellä. Perjantaina, kun saadaan työllisyyslukuja, ollaan taas pikkasen viisaampia sen suhteen, että minne se kaikista tärkein luku Jenkeissä on suuntaamassa. Eli ainoastaan oikeastaan se, että nyt yllättäen saataisiin se taantuma, niin saisi ne osakemarkkinat isompaan laskuun. Jos sitä ei tule, niin luultavasti nuo tulosennusteet neloskvartaalille ensi vuodelle on suhteellisen lähellä sitä, että mihin suuntaan ollaan menossa, ja niin kuin mahdollistaa sen, että osakemarkkinat menee ennemminkin ylöspäin. Et se on ehkä niin kuin se pähkinänkuoressa, että mistä tänään puhuttiin. Ja tietysti me kurkataan myös meidän salkkuihin, mitä on taas viimeisen viikon aikana tapahtunut, ja sulla on aika Bitcoin-valtainen salkku. Siellä nyt Bitcoinissa on volatiliteettia riittänyt viime päivinä. Ilmeisesti sieltä nyt ainakin toi kryptomineri CleanSpark on hävinnyt salkusta, mutta sitten siellä on toista Bitcoin-trackeria löytynyt salkkuun, ja Trump Media meemilappu, niin se on edelleen salkus. Haluatko sä päivittää, että mitä täällä on käynyt? Tosiaankin viime viikolla lisäsin vielä kryptopainoa siinä vaiheessa, kun mentiin lähelle sitä laskevan kanavan yläreunaa, odottaen, että jopa viikonlopun aikana oltaisiin voitu niin kuin pompata läpi sieltä. Näin ei tapahtunut, ja eilen sitten, kun markkinat laski isommin, Bitcoin laski isommin, niin tultiin aika kovaa tonttia, ja nuo kryptominerit on yleensä vielä ikään kuin vivutettuja bitcoineja, eli ne liikkuu vielä kovempaa. Ne tuli niin kovaa tonttiin, että jos oli pakko ottaa stop-lossi sitten niin kuin 2 eri kryptominerissa. Eli periaatteessa tuossa on niin kuin se Bitcoinin setappi, mistä me ollaan puhuttu jo kuukausien ajan, se näyttää tosi hyvältä. Se näyttää edelleenkin niin kuin ihan äärimmäisen hyvältä, mutta kun se volatiliteetti on niin kovaa, että siinä täytyy osua aika hyvin ostojen kanssa, jotta niin kuin millään järkevällä stop-lossilla voi niin kuin pelata siinä. Että oli niin kuin pakko hyppää noista minereista pois, katsotaan vaikka graafien kautta, että miltä se näytti. Eli jos aloitetaan täältä Bitcoinin puolelta, tässä periaatteessa noustiin ihan tänne kanavan yläreunaan, ja kun sinne noustiin just perjantaina, niin oma ajatus oli se, että koska tämä kanava on nyt niin kuin kaikkien tiedossa, kaikki tästä näkee, kaikki tästä puhuu, niin yleensä ne isot liikkeet tapahtuu silloin, kun mahdollisimman pieni osuus voi reagoida siihen. Ja esimerkiksi kaikki, jotka nyt käy kauppaa näiden brokereiden kautta, joissa pystyy niin kuin osakemarkkinan kautta tekemään kauppaa, niin ei pysty viikonloppuisin tekemään mitään. Ja joskus tämmöinen liike voi tapahtua justiinsa yön yli, jos periaatteessa mentiin tänne 67 000 melkein, eli niin kuin 2 tonnin päähän tuosta 70 tonnista, missä uskon, että ikään kuin se räjähdys tapahtuu, että milloin se niin kuin lähtee kovaa ylöspäin, kun se taso seuraavan kerran ylitetään. Ja tankkasin tähän niin kuin loppuviikkoon sekä Bitcoinia että toista mineria, Marathon Digitalia, ja viikonlopun aikana tämä ei lähtenyt minnekään, ja sitten maanantaina tämä jo lässähti, ja sitten eilen ton ison laskupäivän myötä tultiin Bitcoinissakin käytännössä niin kuin 10% täältä edellisestä huipusta alaspäin. Minereissa selkeästi enemmän. No nyt jälkikäteen voi sanoa, että tämä oma kanava, mikä tänne on piirretty, niin sekä toi alareunan osuma melkein pisteelleen, sekä tämä yläreunan osuma käytännössä pisteelleen. Eli edelleenkin mennään tässä kanavassa, että tässä niin kuin vaan täytyy osua hyvin se hetki, että milloin se oikeasti lähtee. Koska tässä niin kuin yksi asia on varma, että tästä kanavasta tullaan breikkaamaan joko ylöspäin tai alaspäin. Kysymys on vaan se, että milloin se tapahtuu ja mihin suuntaan se tapahtuu. Oma oletus on ikään kuin tämän isomman kuvion kautta, mitä katsottiin viimeksikin. Ja periaatteessa nyt kun kuukausi päättyi, niin meillä on nyt toi viime kuukauden kynttilä paketissa, eli meillä on ihan äärimmäisen hyvän näköinen tämä setappi. Kysymys on vaan, että minkä kuukauden kynttilällä tämä nyt sitten lähtee tästä ylöspäin. Onko se tämän kuukauden vai onko se vasta ensi kuukauden vai mahdollisesti vasta joulukuun kynttilä. Että jos katsoo niin kuin kryptojen kausivaihtelua, niin tämä 4. kvartaali on kaikista
paras kvartaali myös kryptoissa niin kuin kausivaihtelun näkökulmasta. Meillä alkaa niin kuin olla aika monta niin kuin syytä tässä, että sekä tämä niin kuin kuvio itsessään, se, että meillä on ollut selkeät ostopainetta täällä, se, että kausivaihtelu on hyvää, ja niin kuin likviditeetti myös niin kuin globaalissa tarkastelussa näyttää tällä hetkellä ylöspäin, mikä on yleensä tukenut sitten taas krypton hintaa. Samoin kuin keskuspankkien liikkeet korkojen laskemisen näkökulmasta. Niin tässä on paljon hyviä syitä ja nimenomaan sen takia, kun tästä ollaan niin kuin pitkään puhuttu, tätä on pitkään seurannut, niin ikään kuin ei haluaisi mistää sitä liikettä, joka nyt niin kuin ehkä johti osittain siihen, että sitä painoa tuossa kanavan yläreunassa oli liikaa, ja jossain vaiheessa se on pakko ottaa pois, koska niin kun tämä krypto liikkuu niin paljon, että jos heikkoutta nähdään tuossa osakemarkkinoilla seuraavien viikkojen aikana, niin tämä voi olla taas niin kun vielä 10% lisää täällä alaspäin, ja siltikään ei olla vielä täällä kanavan pohjassa edes. Eli käytännössä se clean sparkki, minkä mainitsit tuossa, mikä salkussa oli, niin tämä oli selkeästi niin kuin heikompi kuin markkina, että mä ostin sitä tuossa vähän yli 9, se meni yli 10% mulla ylöspäin, mutta sitten taas kun tultiin niin kuin 20% alaspäin ja se oli noin 10% tappiolla, niin ja muutenkin graafi näyttää tällä hetkellä aika heikolta, niin tässä ei vaan niin kuin pysty olemaan tällä hetkellä, koska salkussa oli niin vahva kryptopaino. Ja se toinen osake, joka oli sitten taas Mara, ja tämä näytti tosiaankin viime perjantaina, että tosiaan jos se krypto lähtee viikonlopun aikana, niin tämä saattaa raketoida sitten päivässä 10-20% viikonlopun yli. No toisin kävi, tultiin alaspäin ja eilinen iso laskupäivä, niin miinus 15% tästä treidistä ja salkku uusiin vuoden pohjiin sitä kautta. Eli ei vielä liikettä Bitcoinissa, että se varmaan jossain vaiheessa tulee ja pyritään hyötymään siitä, mutta toki pidetään niin kuin silmät avoimena siihen, että mitä muita paikkoja markkinoilta mahdollisesti löytyy. Et jos indeksit korjaa enemmän, niin tehdään myös niitä indeksitreidejä, otetaan sinne sitten sitä longia indeksipuolella tai ehkä yksittäisiin osakkeisiin. Mutta tämä loppuvuosi on aika mielenkiintoinen vielä, että uskon, että tullaan näkemään isoja liikkeitä ja niin kuin toi miinus 20%, mikä tuossa salkussa on tällä hetkellä year to date, niin periaatteessa voi ihan hyvin korjautua vielä tämänkin vuoden aikana, että ollaan optimistisia sen suhteen. Tässä on markkina aika ikävästi läiskinyt, se on märällä rätillä päin näköä nyt jo muutaman kuukauden. Onko ajatellut tämän loppuvuoden vielä vetää tavallaan samanlaisilla seteillä vai ootko, niin kuin viime viikolla sanoitkin, että varmaan olisi parempi ollut vaan veivata indeksi-VV, koska ne on tuntunut menevän paremmin nyt tässä niin kuin viime vuosien aikana, niin aiotko muuttaa nyt tätä tekemistä nyt tässä loppuvuoden aikana vielä? En mä usko, että tekemistä itsessään on ollut hirveästi niin kuin moitittavaa, että siinä mielessä ne ei ole vaan osunut nuo treidit nyt niin kuin kerta toisensa jälkeen, että heti kun vaikka näitä niin kuin bitcoinia osti tai mineria osti, niin kääntyi toiseen suuntaan suoraan siitä. Että siellä oli niin kuin taustalla vielä vahva trendi, että niin kuin, nythän nähtiin taas niin kuin isoimpia liikkeitä alaspäin bitcoinissa tässä niin kuin käytännössä viimeisen kuukauden aikana. Et siinä mielessä tuo oli taas niin kuin ajatuksena ihan äärimmäisen huono, mutta niin kuin, kun niin kuin tietää sen, että jossain vaiheessa lähtee, niin ei haluaisi mistää sitä hetkeä, mitä tässä nyt ollaan niin kuin viikkoja ja kuukausia odotettu jo. Et niin kuin jatketaan samaa tyyliä ja sitten kun se osuu, niin sitten se niin kuin periaatteessa yksi trade voi niin kuin vaikka korjata koko tuon kuopan, mikä tässä ollaan nyt rakennettu tuonne salkupuolelle. Ja nyt kun me ollaan koko jakso pompittu tässä niin kuin positiivisen ja negatiivisen välillä, niin jos tämä oma salkku olisi negatiivinen, niin sun salkusta on taas niin kuin positiivisia uutisia pitkästä aikaa. Yes, eli niin kuin näkyy, niin graafi vihdoin osoittaa taas vähän ylöspäin. Eli siellä on Urani on tehnyt just senlaista pomppua, mitä viime jaksossa itse asiassa sanoinkin, että toivoisin, että siellä näkyisi. Eli niin kuin viime viikkoisessa jaksossa katsottiinkin, niin tässä URNM-tikkerin omaavassa ETF:ssä, joka sisältää tosiaan näitä uraanimainereita, niin siinä ollaan viikkograafeilla tultu tuohon 200 liukuvalle keskiarvolle. Siinä käytiin pomppaamassa, tultiin testaamaan uudemman kerran vielä ja sanoin, että toivoisin näkeväni tästä nyt sitä pomppua oikeasti kunnolla ylöspäin ja semmoinenhan nyt sitten saatiinkin. Eli ihan hyvin tuli nyt sitten tankattua tuolla, ei ihan vielä pohjilla, mutta suurin piirtein pohjien tuntumassa noita kahta uraani-ETF:ää salkkuun ja sieltä ollaan saatu ihan nättiä liikettä ylöspäin. Toivotaan, että tämä positiivinen vire nyt sitten jatkuu vielä loppuvuodesta, että tässä on nyt ollut oikeastaan tämä niin kuin koko kesän ajan ja alkusyksyn ollut aika tuskasta ja kivistä tämä tie täällä uraanisalkussa, mutta tällä hetkellä näyttää oikein hyvältä. Varmaan sunkin silmään tuo alkaa teknisesti näyttää koko ajan paremmalta ja paremmalta.
Ehdottomasti toi kuvio on aika nätti tuossa Uranissa tällä hetkellä ja siellä ehkä niin fundamenttisyitäkin, kuten ollaan puhuttu, niin on taustalla ja ehkä uusiakin tullut vielä. Ja nyt periaatteessa tämä AI-huuma ja se mitä noi konesalit vaatii, niin ollaan käynnistämässä noita uusia tai itse vanhoja ydinreaktoreita ja sitä kautta ikään kuin sitä kysyntää vaan niin kuin tulee sinne uraanipuolelle lisää. Toki niissäkin menee vuosia, että niitä saadaan käyttöön, mutta periaatteessa se teesi siellä taustalla ehkä ennemminkin vaan niin kuin elää ja vahvistuu. Ja tuossa näkee hyvin tuossa sunkin salkussa, että se taisi käydä pahimmillaan, niin kuin tuo year to date tuotto oli -25, nyt se on -10, että sieltä ollaan niin kuin 15% pompattu ihan pari viikkoa oikeastaan. Et nopeasti ne kääntyy sitten, kun on näissä niin kuin hyvin volatiileissa sektoreissa mukana, niin se voi olla se käännös aika nopea. Mutta lopetellaan taas tällä viikolla tähän. Ei ole enää mitään sen kummempaa kommentoitavaa ilmeisesti sullakaan enää, joten ei muuta kuin samat vanhat tutut jälleen taas. Muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, kommentoi videoon ja nähdään toivon mukaan ihan Bränärissä remontoidussa studiossa ensi viikolla. Toivottavasti tämä tämän päiväinen hässäkkä, mitä ainakin me ollaan kuultu tässä kuvatessa, niin toivon mukaan se ihan hirveästi, jotta ne mikkeihin ja sinne teille tullut, mutta katsotaan sitten ensi viikolla, että jos oltaisikin sitten ihan ammattimaisen näköisessä studiossa. Ammattimaisen näköisessä studiossa. Näihin kuvia tunnelmiin nähdään ensi viikolla. Hyviä treidejä. Moro. Niin aika vaikea nähdä, että osakemarkkinat hirveästi laskee näin Niin aika vaikea nähdä, että Se on kuin hiiri jonkun poran kanssa. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.